Joo, mukavaa torstai-aamupäivää kaikille. Kello on tuossa pikkusta vaille 11. Kyllä vain, 8. päivä 8. se on tänä päivänä. Ja kyllä alkaa kieltämättä olla pikkusen semmoista syksyn tuntua ilmassa, mutta minua se ei sillä tavalla oikeastaan nyt kerrankin edes häirihe. Mä oon kauhean tyytyväinen ja iloinen, että tämä kämppä nyt ei enää ole semmoinen helvetinmainen pätsi, että minä oon yössä päivässä täällä pitänyt läpivetoa, niin rupeaa olemaan ihan inhimilliset lämpötilat ja välillä jopa suorastaan kylmä kiinni. Joo, semmoistahan minulla tässä tämän päivän ohjelmistossa olisi, että kun minähän viime vuonna elokuussa sain Hennalta silloin synttärilahjaksi tuon säästöpossun, joka on Hennan isän mukaan nimetty Urho Porsaaksi, niin voitaisiin lähteä käymään tuolla Sittarin talletusautomaatilla kahtomassa, että paljonko on kolikoita kertynyt Urho Porsaaseen, perkele. Olipa sairaslomaoloinen paikka siinä. Niin, Urho Porsaaseen tässä vuoden aikana. Eihän minä hirveästi käteistä rahaa kyllä käytä, mutta kyllä minä uskollisesti olen niin kuin kaikki kolikot, mitä mulla nyt jostakin on tullut, niin tuonne survonut. Että sehän voipi olla ihan positiivinen yllätys, mitä sieltä sitten paljastuu. Kyllä, nyt sitä saisi taas sitten mikrallakin vuoden päivät ajella ihan huoletta. Oli nimittäin tämä, ei säästöpossu, vaan tämä oikean elämän Urho Porsas käyttänyt sen varsin leimalla, kun oli huoltanut, ja nyt sitten voi pitää ihan huoletta painella menemään sitten sillä. Joo, mitäs muuta. Kiitoksia muuten kaikille taas striimistä. Oli oikein mukava tuokio meillä siinä silloin toissapäivänä. Hauska oli kyllä pitkästä aikaa teidän kanssa hupattaa ja liveä pitää. Ja lauantainahan sitä sitten on taas seuraavan kerran striimiä luvassa, että katsotaanhan miten se menee sitten. On tosiaan se jäseveetteenä ja Kuopiossa ollaan sitten hillumassa. Ja toinenkin homma minun kyllä pitää tämän viikon nimiin hoitaa, nimittäin mulle on joku puliakka ryypiskellyt hirveät kasat kaljaa ja lonkeroa ja limunaatia ja kaikkea muuta mahdollista. Ja minä olen kerryttänyt niitä pulloja ja tölökkejä tuonne parvekkeelle, niin niitähän alkaa pirulainen olla jo ihan 6 muovipussissa, niin sieltäkinhän se voipi joku markka kotiin päin tulla, niin pitää nekin tuossa jossakin kohtaa lähteä sitten käymään pallauttamassa. Mutta katsotaanpa ensin sitten jonkun hetken kuluttua tuo Urho Porsaan kohtalo, että minkä verran sitä sinne on sitten kertynyt kolikkoja. Tuossa semmoista, että varmaan ihan nyt niinku järkevä peliliike on tehdä niin, että mä laitan ne kolikot vaikka muovipussiin tuommoiseen pieneen täältä, että mun ei koko tätä helkkarin pönttöä tarvitse kanniskella mukana sinne kauppaan, että se on ehkä iisimpi tämä muovikassin kanssa tai pakastepussi, mikä tämä nyt ikinä onkaan. Niin. Täällä on jotakin tekstiä täällä pohjassa, tää on siis kirpparilta ostettu. Katso, että lukeeko tuossa yhdessä Deprakine, sehän on se lääke, mutta tuossa taitaa lukea Delp jotakin, en tiedä. No jotakin entisen omistajan puumerkkejä. Oletko juuri sinä ennen omistanut Urho Porsaan? Kommentoi, jos olet. Mut joo, mitenköhän minä saisin nämä tälleen järkevästi täältä ammennettua ilman, että nämä leviää niin kuin se kuuluisa Hujasen paska ja Jokisen evä. Tai ehkä mä saan nämä vaan kämmenelle ja lapaan tuonne pussiin. Joo, silleen se varmaan on ihan kaikkein paras tehdä. Voi voi. Juuri tätä minä tarkoitin, että saisi tämä Urho Porsaan persereikä olla pikkusen isompi, niin tämä tapahtuisi ehkä vähän vaivattomammin, mutta kyllä näitä yllättävän paljon taitaa kumminkin olla. No niin, sieltä niitä ropisee. Se on kyllä nykypäivänä tuo käteisen rahan käyttö vähentynyt ihan kamalan paljon, että toisaalta olen monesti miettinyt, että se olisi ehkä ihan hyväkin, että niin kuin vaikka aina nostaisi sitä käteistä ja käyttäisi sitä, että tuntuu, että sitä, voi perkele, tuntuu, että sitä käteistä niin kuin kuitenkin käyttää silleen paljon nuukemmin, mitä sitten jotakin muovirahaa visaa vinguttaa. Mutta minäpä ammennan nämä kolikot täältä ja kerron tai näytän sitten, minkä näköinen nyssäkkä näitä on. Urho Porsaasta kaavittu kaikki talteen ja kyllä niitä tämmönen määrä sinne oli vuoden mittaan kertynyt. Että kyllä täällä näyttää olevan ihan 2-eurosia ja 1-eurosia ja sitten on näitä pienempiä kolikoita. Niin mä tässä oottelen yhtä viestiä ja sitten lähden käymään siellä Sittarissa, niin jännityksellä odotellaan, että paljonko näistä sitten rikastuu. Joo, en mä mennytkään Sittariin, vaan mä oon tonne
torikulmaan nyt ihan kolikkopoikana, kun mä ajattelin, että jos täällä olisi vähän vähemmän porukkaa, kun tuntuu, että aina kun mä menen tuonne Hiivatin City Marketiin, niin siellä oikeasti koko kylän väki ja mä en pääse sieltä kirveelläkään sitten pois, että josko täällä torikulmassa on, niin suosii. Mut joo, kohtapa se selviää, että montako markkaa rikastuttaa. Oishan täällä tietysti tuossa tuo viinakauppakin ja muuta mukavaa, missä sitten voisi näitä ostoksiansa tai siis näitä rahoja hyödyntää, mutta ei, nyt ollaan siinä. No niin, nyt on jännittävät hetket käsillä, siellä niitä kolikoita käsitellään. Tuonne ne piti survaista. Saahan nähdä kauanko tässä lystissä nyt sitten kestää. Mä joskus talletin jotakin seteleitä, niin silloin tuntui ainakin, että se oli ihan nopea keissi, mutta saas nähdä nyt sitten, onko tämä vähän hitaampi, kun kyllähän näitä... Ahaa, kaikkia kolikoita ei hyväksytty. Jännittävää. Mitä ihmettä? Sieltäkin 3,20 € ei kelpuutettuna. Katsotaanpas nyt. 65 ja 75 €. Että kyllä kai. Ihan yllättävän paljon sitä rahaa tuli niistä kolikoista, kun kuitenkin ihan 65 € ja 75 €. Että kyllä sitä ainakaan jää jonkun verran on kuitenkin tullut sen käteisenkin rahan kanssa pulerattua. Tämä yritän sanoa. Niin, puljattua. Ihan sama whatever, että on niitä kolikoita kertynyt. Että täytyy taas aloittaa uusi tämmöinen säästöprojekti, niin katsotaan taas vuoden kuluttua, että minkä verran on sitten. Minä kävin ostamassa uuden kielikorun niillä rahoilla. Tai ei niihin nyt tokikaan hyvänä aika 65 € mennyt tohon, mutta siis se oli 10-30, kohan se olisi ollut. Niin. Semmoiset ostokset. Joo, en tiedä millekä tässä nyt sitten alkaisi, että ruppaisikohan tuota kaalinkin ottamaan vaikka vai... En tiedä. Vaikeita päätöksiä nämä. No, en mä ehkä kaljaa nyt vieti kuitenkaan, mutta täytyy jotakin hauskaa keksiä. Täällä jäsen kanssa ollaan Kuopiossa. Meillä on mummut tuossa matkassa. Minun mummo näyttää ihan epämuodostuneelta, mutta mummat on matkassa. Ja myös striimattiin. Äsken jäsen oli ensimmäistä kertaa elämässään striimi VT:nä. Mitäs tykkäsit? Oli kyllä mukavaa. Ja mukavia immeisiä. Paljon kommentoijia. Kyllä. Ja lähes kyllä katsojaennätykset paukkui. Meillähän oli parhaimmillaan yli 100 katsojata siellä. Niin, oliko 106? Niin, taisi olla. 107 on edellinen ennätys. Seuraavaan striimiin sitten 2 lisää, niin silloin paukahtaa ennätykset rikki. Ja me ajateltiin lähteä käymään tuolla Albatrossissa kapaakassa tänään tuossa vielä myöhemmin. Siellä on joku helvetin nolis paska. Minähän tykkään suomirapista, anteeksi vain kaikki suomirappifanit, mutta joku suomirappi, joku mikä gleb, gleb, glib, glub. Mikäs se oli? Siis tämä Hoodfest-jutti jatko. Niin oli, mutta mikä se oli se artisti, mikä siellä on? Tänään kun emme glöbää, blibää. Se oli 3 hölynpölyä. Eikö ne hölynpöly 2 oli eilen, mutta tänään on joku hölynpöly vielä. Koska nyt on lauantai. No kuitenkin joku hölynpöly suomirappi-artisti siellä on, ja sinne maksaa 15 € sisäänpääsy, mikä on paljon rahaa tässä konkurssissa, mutta kerrankos kesässä sitä Kuopiossa käyvään? Kyllä, niin meillä on ollut oikein hauska ilta kyllä, ja kiitos lämpimästi myös kaikille uusille tilaajille ja kaikille striimiä katsoneille ja kommentoineille, niin me pääs jatkamme täällä. Mummut jorroa forever. Täällä me ollaan kävelemässä kohti Albatrossia, ja siellä esiintyy Tere, ja se on täällä meidän kanssa, siellä esiintyy se Slibers, Labers, Löbers, Löber. Mikä ääliene pottunokkabändi? En tiedä, kun ihan hölympäri. Mut joo, sinne ollaan menossa ja tässä just arvuutellaan, että onkohan siellä minkä verran jonoa, mitä veikkaat, ja se... Ei varmaan ketään. Toivottavasti ei. Mut joo, me katsotaan sitten vielä loppuillasta, että mikä on tilanne jonojen ja muiden suhteen. Päivää vain kaikille. Joo, tässäpä nyt ei olekaan tullut mitään kuvailtua. Nyt on nimittäin jo 14.8. puoleen väliin elokuuta ollaan ruvettu jo pikkuhiljaa tässä pääsemään. Juu, totta tosiaan, niin siellähän me Kuopiossa oltiin silloin lauantaina hillomassa, ja täytyypä vielä tässäkin vaiheessa kiitellä kaikkia striimiä katselleita ja kommentoineita. Teitä oli kyllä ihan hurjan paljon siellä linjoilla, ja kommentteja oli oikein mukavat määrät, joten kiitos kaikille teille osallistumisesta, ja kiitos jälleen siitä, että pidettiin oikein semmonen hyvä ja mukava ja iloinen ja positiivinen striimi, että näitä on kyllä aina ilo tehdä.
Ja siitäpä sitten pienenä aasinsiltana päästäänkin siihen, että oisko se nyt vaikka tämän viikon lauantaina sitten semmoiset pienet loman lopettajaislivet. Näinhän se vaan on, että kaikki hyvä päättyy aikanaan yleensä, niin niin se vaan tämäkin kesäloma on tullut loppua kohe, että maanantainahan sitä pääsee sitten taas tekemään sitä, mitä on parasta housut jalassa tehdä, eli kotihoitoa. Ja yövuoroillahan sitä nämä hommat aloitellaan ja lääketenttiä pitäisi ruveta kovaa kyytiä tekemään ja aivosolutti on sulannut tässä loman aikana, niin tässä on aika monta tämmöistä jännittävää jännitysmomenttia sitten, että mitenkä se sujuu tämän solokun työelämään palaaminen. Juu, minä tässä kohta lähden isäukon kanssa käymään jossain syömässä. Meillä on lounastreffit ja sen semmosia suunnitelmia tälle päivälle, että eipä mitään sen ihmeempää. Otetaanpas vähän tässä tätä perinteistä vitamiinia taas. Mä oon nimittäin ihan vasta tuossa tunti sitten herännyt, niin tässä on tuota vielä pientä tämmöistä väsymystä ilmassa havaittavissa. Kahtokaa muuten, mä sain orkidean. Katsotaan kauanko se säilyy hengissä, koska olenhan myös viherkasvikanava. Joo, niin tosiaan, niin se meidän Kuopion reissu jäsen kanssa, niin sehän oikeasti meni tosi hyvin. Meillä oli ihan hirveän hauskaa ja siis oikeasti tosi mukava ilta. Mutta se meidän kapakkareissu nyt ei mennyt ihan niin hurkissa merkeissä, mitä sitä alueellakaan suunniteltiin, kun mehän mentiin sinne Albatrossiin, joo. Maksettiin ihan mukisematta se 15 euron sisäänpääsymaksu. Tilattiin yhdet siideritkö me otettiin vai mitkä vitut me otettiinkaan siinä. Ja sitten ruvettiin vähän kahtelemaan sitä porukkata siinä ympärillä. Ja sitten me huomattiin, että ei niinku Herran Jumala sentään, että me ollaan todennäköisesti ainoita, kellä täällä karvat kasvaa. Että siis siellä oli jotakin ihan ihme 18 ja 20 ikävuoden väliltä ne porukat. Siis mä veikkaan, että se johtuu ihan siitä, että kun se Albatrossi oli se Hoodfestien virallinen jatkopaikka ja se Hoodfestihan on joku tämmönen Hibs Hobs -festivaali, että siellä varmaan oli ollut silloin aika nuorta se kävijäkunta silloin ainakin lauantaina. Ja no, myöhän siellä mun mamaisesti känötettiin istuva ja ne yhdet juotiin siinä Albatrossin terassilla ja sitten, että ei helvetti, tämä on meitä varten tämä paikka ollenkaan, että nyt lähdetään poikkea ja ei kun vaan takaisin sinne keskustaan rintastiin kävellä ja sitten että mennään Alepuppiin ja otetaan siellä sitten, että siellähän on Alepupissa varmaan oikein hyvät meiningit ja no, näinhän me tehtiin ja taas jotkut yhdet siiderit siinä otettiin ja mentiin terassille istumaan ja sitten ihan oikeesti meitä 30 muoria rupesi niin kamalan paljon vaan väsyttämään, että me mentiin takaisin sinne meidän Airbnb:hin ja syötiin siinä lihapiirakat 2 tai 3 nakilla per perse ja mentiin makkoomaan, kellohan oli 1:30. Se oli semmonen reissu se, mutta ei mitään haittoa. Rahaa meni hirveän vähän, oli hirveän mukavaa eikä tullut rapulata, että kiitos vaan ja se seurasta sinun kanssasi on kyllä aina ilo olla ja hengailla, niin se oli semmonen reissu sitten se. No, sitähän minun piti tässä huostokki, kun minulla on tuo morsmaikku ollut täällä tämän viikkoa kylläilemässä, niin myös sitten, oliko se nyt hetkinen maanantaina, kun se oli vai sunnuntaina vai mikähän päivä se olikaan, niin me katsottiin semmoinen elokuva, semmoinen ranskalainen oikein taidepläjäys elokuva nimeltään Adelen elämä osat 1 ja 2. Ja minäpä nyt ajattelin, että kun tämä on kokkauskanava ja rappiotupekanava ja storytime-kanava, niin nyt tämä on myös elokuva-arvostelukanava, niin tehdäänpä tämmöinen pieni elokuva-arvostelu siitä Adelen elämä osa 1 ja 2 elokuvista. Kertokaa muuten kommenteissa, oletteko katselleet Adelen elämää. Siinä on siis semmoinen tämä tarina, että se Adele on semmoinen lukiota käyvä pikkupentu, noin 16-vuotias, ja sitten se tutustuu semmoiseen parikymppiseen akaan länttänään, ja niillä sitten tietysti syntyy siinä rakkaussuhde ja kaiken näköistä muuta, ja se saatanan elokuvahan kestää nimittäin yli 3 tuntia. Minä siinä jo puolivälissä sanoin, että onko tässä niinku sekä Adele elämä että Adelen kuolema samassa paketissa, vai miten tämä voi olla niinku käsittämättömän pitkä tämä elokuva, ja tässä ei niin kuin tapahdu edes yhtään mitään. Että siis kaikki kohtaukset oli ihan tajuttoman niin kuin pitkitettyjä. Siis ne vaan jatkuu. Että siinä koko ajan vähän niin kuin jotakin tapahtui, mutta lopuviimein siinä ei niin kuin tapahtunut sitä yhtään mitään. Ja mikä niin kuin minua ja tätä minun seuralaistani häiritsi ihan suunnattomasti, niin se Adele oli koko ajan näin. Koko ajan höllötti suu auki olla se akka. Ihan sama, se söi suu auki, se nukkui suu auki, se
vittu harrasti seksiä suu auki. Se oli ihan koko ajan suu auki. Ja tällä elokuvan ohjaajalla oli hyvin suurella todennäköisyydellä joku suufetissi, koska siinä oli niinku oikein pitkää ja piinallista lähikuvaa, missä tällöin noin zoomattiin niiden ihmisten suuhun, kun ne syö tai kun ne puhuu tai kun ne tekee ihan niinku mitä tahansa. Niin se oli se turpavärkki saatana aina pääosassa siinä. Ja mähän inhoon, kuten kaikki tietävätkin, niin mähän inhoon ihan suunnattomasti sitä, että ihmiset mässyttää syyessään. Niin siinä elokuvassa syötiin oikeasti varmaan tilaa tankillinen jotakin helvetin spagettikastiketta. Ja totta kai, että suita kuvattiin oikein lähietäisyydeltä, kun ne ihmiset, fransmannit, mätti sitä saakeli makaronia suuhun. Se oli silleen... Niinku... Ei. Se oli todella työläännyttävä. Ja sitten toinen asia, mikä minua häirihti ihan suunnattomasti, niin nämä henkilöt ehkä harrastivat siinä elokuvassa aivan oikeaa seksiä. Kyllä, kyllä vain. Koska siinä nimittäin toosaa kuvattiin ihan niin kuin tälleen näin lähietäisyydeltä näin, ja siinä oli sitten toinen näin. Niin mitä helvettiä, saako tuommoista edes näyttää? Eikö tuo niin jotakin pornoa jo? Eikö tuo pitäisi olla niillä hydrauliikkavilimisivustoilla tuommoiset Adele elämät, eikä missään helvetin Elisa viihteessä? Siis minä olin ihan, vaikka minäkin niin riähkäakka on, niin minä olin aivan pöyristynyt, että onko tämmöinen niin edes sallittua, että saako näin tehdä? Mitä vittua, ranskalaiset? 1/5 annan Adelen elämä osa 1/2, ja se vielä loppukin ihan tyhmästi. Ja mikä parasta, niin minähän aloin sitten googlaamaan tämän elokuvan jälkeen, että niin kuin minkälaiset arvosanat tämmönen pökäle on voinut saada, niin se oli saanut aivan hirveän hyvät arvosanat. Kaikissa internet movie databaseissa ja kaikissa arvosteluissa, niin se oli saanut aivan hirveän hyvät arvosanat, niin mä tässä aloin miettimään, että onko minä jotenkin sivistymätön, että enkö minä vaan ymmärrä tämmöisiä hienoja taideelokuvia, vai onko kaikilla muilla vaan huono maku? Että onko tämä vika nyt minussa vai onko tämä vika kaikissa muissa? Minä veikkaan, että tämä on kaikissa muissa ja minä olen aivan oikeassa tässä. Että semmonen elokuva oli sitten se. Kertokaa tosiaan kommenteissa, oletteko nähneet tämän ja mitä olitte mieltä. Että oletteko samaa mieltä kuin minä vai olenko minä jotenkin poikkeuksellisen tyhmä taas jälleen kerran. Jep, tämä oli nyt sitten tämmöinen sekametelisoppa video tältä minun viimeiseltä lomaviikoltani. Ja kuvattiinko sitä jo itse asiassa vähän niin kuin edeltävälläkin viikolla, ei voi enää muistaa, kun on tosiaan ne aivosolut kärsineet mittavia vaurioita tässä loman melskeissä. Kommentoikaa tosiaan Adelen elämästä ja vaikka Adelen kuolemastakin ja sitten siitä, että onko innokkuutta lauantaina katsella pientä live-streamia loman loppumisen kunniaksi, niin minä tässä alan lähtemään sinne syömään pikkuhiljaa jonnekin ja siitäpä tämä lähtee tämä päivä sitten rakentumaan, niin kiitoksia kaikille oikein paljon, jos jaksoit tämän videon katsella. Ja muistakaahan olla humalassa, vielä on kesää jäljellä ja ei muuta kuin heippa hei!